Tervetuloa kanavalle. Tässä videossa näytän, kuinka subwoofer saadaan mahtumaan Toyota Avensiksen Farmarin hansikas lokeroon, mitä haasteita voi tulla vastaan ja miten ne ratkaistaan. Ja lopulta se tärkein, kuuleeko sitä edes äänessä. Katsotaan, mitä saadaan aika. Tärkeä tiedotus. Subarin alapää tarkennetaan tuohon. Voi olla, että tästä tulee oikein hauska kokemus. Tää on vähän semmoista, että pane lapsi tekee jotain ja tee perässä. Tuossa kapparikierto pelotti ihan oikeesti. On tää hullua. Mä en tiedä kuinka korkealla mä oon. Onko oikea vastaus? Ei mitenkään. Nyt pieniä lepotaukoja ja sitten sen jälkeen äärimmäisen varovasti alas. Tässä alkaa sade kohta, että pitää laittaa varmasti housutkin päälle. Viimeinen 4. asia, mikä on nyt tässä, se nyt on aika siisti ratkaisu. Tervetuloa showhun. Heti alkuun minun täytyy kuitenkin paljastaa salaisuus. Tätä jaksoa ei koskaan pitänyt olla ja aluksi minä kuvasin vain pieniä pätkiä puhtaasti omaa käyttöön. Projektin lopussa minulle tuli sellainen fiilis, että tässä on tullut pohdittua ja ratkaistua sellaisia asioita, joista on ilo muillekin. Ole siis hyvä, viihteeksi tai hyödyksi. Hyppää mukaan. Aina on joku, jolla on muhkeammat ja syvemmät bassot. Aina on joku, joka saa toisten pään kääntymään enemmän kuin muut. Tähän projektiin lähtiessä on tärkeää muistaa, ketä varten tätä tehdään. Aletaanko me elää omaa elämämme niille, joista emme välttämättä edes välitä, niille, joiden tarpeet eroavat meidän omastamme, minun omastani. Niin kauan kuin toisten mielipiteet ovat tärkeämpi kuin omamme, me asetamme omat onnemme toisten varaan. Tällainen ulkoinen validointi saa meidän onnemme olemaan toisten armoilla loppuelämään. On siis parasta katkaista negatiivinen kehitys heti alkunsa ja pysähtyä omiin tarpeisiin niin kuin ketä muuta ei olisi. Täytyy elää omaa elämää ja tätä projektia ajattelen pitää keskittyä 2 asiaan. Muista kaikissa olosuhteissa, ketä varten sinä teet tämän ja muista, mitkä ovat niitä asioita, mihin juuri sinä voit vaikuttaa ja keskittyä kehittymään vain niitä. No, kysyt sinä, että miten tämä kaikki vaikuttaa minuun tai miten tämä sitten liittyy Subariin. No, minä toivon sydämestäni, että tästä projektista on jotain hyötyä sinulle tai pidä tätä jaksoa vähintäänkin viihdyttävänä, mutta on hyvä pitää mielessä niitä lähtökohtia, jotka olivat tärkeitä juuri minulle. Juuri minä haluan pitää autoani käyttöautona, minkä vuoksi tavaratilan pienentäminen ei ollut vaihtoehto. Etsiessäni eri vaihtoehtoja mieleeni tulivat markkinoiden pienet alumiinirunkoiset aktiivisubbarit, jotka sujahtavat esimerkiksi etuistuimen alle. Muuten hyvä, mutta eivät mahdu Avensiksen penkin alle. Olen mittaillut eri valmistajien malleja ja sitten eräänä päivänä katseni osua Avensiksen melko tilavaa hansikas lokeroon ja siinä se oli. Miksi haudata isoa subbaria 2 metrin päähän, kun siitä voi nauttia samassa tilassa? Olen tehnyt eri valmistajien aktiivisten subbareiden kartoitusta. Alpine PVS-8 valikoitui kokonsa vuoksi, sillä 8-tuumainen elementti oli ymmärrettävästi pienempi kuin 10-tuumaiset. Nyrkisääntönä tuntui olevan, että 10-tuumaiset subbarit olivat ratkaisevan 4 senttiä isommat, eikä Avensiksen hansikas lokero enää olisi saanut kiinni.
Olisiko isompi elementti tuottanut syvempää bassoa? Erittäin todennäköisesti, mutta sopiko se minun suunnitelmani? Ei. Siispä Alpine PV S8. Koosta vielä. Joidenkin mielestä subwooferiksi saa kutsua vähintään 10 tai 12 tuumaisia elementtejä, mutta se ei ole koko totuus. Esimerkiksi kotoani löytyy tuolta Sonos Zoom Mini, josta löytyvät vastakkain sijoitetut 6-tuumaiset elementit. Ja kyllähän ihan subbari se on. Eli elementtien koolla on merkitystä, mutta se ei ole kaikki kaikesta. Ja nyt takaisin aiheeseen. Alpine on suosittu merkki ja se takaisin myös sen, että samanmerkiset kaiuttimet ovissa sopivat soinnilta yhteen. Lähtökohtaisesti voidaan olettaa, että yhtä merkkiä käyttämällä äänimaailma on yhtenäisempi. Itse olen päättänyt mallintamaan Ritilän, koska mitään sopivimpia ratkaisuja ei markkinoilta löytänyt. Toki on olemassa verkkolevyjä ja C-profiileja aukon reunan viimeistelyyn. Se on yksi vaihtoehto, mutta itse koin tulostetun Ritilän olevan viimeistelympi. Olipa sinun ratkaisuna kumpi tahansa, valitse se juuri sinun taitoisi ja kykyesi mukaan. Paras tapa saada suunniteltua kiinnityksen jälkikäteen on tehdä ensin ihan fyysiset mallit kartongista tai pahvista. Niitä on sitten helppo muokata ihan sopiviksi tilaan ja siirtää myöhemmin mallinnettavaksi ohutteräslevyksi. Teräsosan suunnittelu tapahtui kohdalleni SolidWorksilla ihan vain siksi vuoksi, että se sattui olemaan käyttämäni työkalu edellisessä duunipaikassa, jossa tehtäväni kuului myös tekninen suunnittelu. No, teoriassa kartongista pystyy tekemään helposti myös levitysmallin esimerkiksi AutoCAD LT:llä, minkä jälkeen se pystyy nestämään laserilla ja teräs- tai alumiinilevystä. Toki särmäys on sitten erikseen, mikäli sellaista tarvitaan. Itse koen joka tapauksessa, että särmäykset vahvistavat subbarin kiinnityslevy merkittävästi. Nähdään ihan kohta. Alpine PV S8 on uskottava subwoofer autokäyttö erityisesti niille, jotka arvostavat kompaktiutta ja helppoa asennusta. PV S8 on aktiivinen subwoofer, eli siinä on sisäänrakennettu vahvistin, mikä tekee siitä erityisen kätevän auton äänentoistojärjestelmiä, jossa tilaa ja virrankulutusta tarvitaan vähän tai se pitää optimoida. Sen matala profiili mahdollistaa asennuksen ahtaisiin paikkoihin, kuten penkin alle. No, ei kuitenkaan tämän auton penkin alle ja hantsikas lokeronhan se lopulta meni. Teknisesti PV S8 tarjoaa 120 W:n jatkuvan tehon ja sen 6-tuumainen elementti pystyy tuottamaan kohtuullisen matalia bassotaajuuksia. Vaikkakin se ei yllä aivan suurimpiin subwoofereiden syvyyksiin, se pitää sanoa ihan ääneen. Se vaan on näin. Taajuusvasta on yleensä noin 32 Hz-150 Hz, mikä on hyvä autojen sisätiloihin, sillä pienemmissä tiloissa basso tuntuu voimakkaammalta kuin avoimemmissa ympäristöissä, kuten tässä esimerkiksi. Eli mitä pienempi auto, sitä pienemmällä subbarilla pöydässä pärjää. Se sopii hyvin niille, jotka haluavat parantaa autonsa bassotoistoa ilman, että joutuisivat uhraamaan paljon tilaa tai tekemään monimutkaisia asennuksia. Se, että teinkö minä lopulta monimutkaisen asennuksen, mielestäni en, mutta kyllä se, kuten kohta näemme, jotain kädentaitoakin vaatii, mutta siitä ihan kohta. Jos taas tavoitteena on äärimmäisen voimakas ja syvä basso,
isommat subwooferit voisivat olla parempi vaihtoehto, sanon sen suoraan. Mutta taas kerran, minulla on käyttöauto, minä haluan oman subwooferin pienen tilaa ja sen mukaan mennä. Muista, että sinä kuuntelet musiikkia, eikä subwooferia. Äänentoistojärjestelmä on siis kokonaisuus, eikä vain yksittäinen elementti. On jopa reilua sanoa, että joskus 2 laadukasta stereokaiutinta on tärkeämpiä kuin kehnot keskiääniset ja 1 löysä basso. Koska äänentoistossa puhutaan kokonaisuudesta, minä valitsin subwooferin kaveriksi juuri Alpainen kaiuttimet, koska kokemukseni mukaan valmistajan eri kaiuttimet ovat suunniteltuja sopimaan yhteen nimenomaan soinnin osalta. Joskus on siis fiksua pysyä samassa valmistajassa. Ja tämä jakso kertoo ensisijaisesti subwooferin asennuksesta hansikaslokeroon. Mutta käydään pikaisesti läpi, mitä muuta päivitystä minä olin saman aikaan tekemässä autolleni. Tämä järjestys on myös kronologisesti oikein, sillä autossani oli jonkin aikaa uudet Alpainen kaiuttimet etu- ja takaovissa, mutta subbari kytkemättä ja stereot asentamatta. Eli kun minä sanon, että jo laadukkaat ovikaiuttimet saattavat tuoda todella merkittävästi parannusta äänen, minä tiedän mitä mä sanon. Mä oon kuullut sen. Ja pikavinkki. Nämä muoviset. Otetaan toinenkin. Nämä muoviset purkutyökalut ovat must. Eli jos irrotat ovipahveja tai jotain muita muoviosia, ole fiksu, käytä näitä. Älä käytä ruuvimeisseliä. Muoviset, tätä varten tarkoitetut purkutyökalut. Saa varmaan mistä Motonetista tahansa. No niin, halukkaat voivat hypätä seuraavan lukuun. Siellä on jatkoa subwooferin asennuksesta. Teille muille minä näytän nyt autostani jonkin sortisen ostoslistan, ja mitä se lysti maksoi. Toki ottakaa sitten huomioon vuosien varrella laukannut inflaatio. Tässä näkyy ihan oikea ruutukaapaus ja tilannekuva siitä tilanteesta, missä olin vielä yli 3 kuukautta ennen uusien stereoiden asennusta ja subbarin kytkentää. Selvitettävä oli paljon, eikä kaikki edes saanut Suomesta. Onneksi Hifi-talossa sentä suostutti hankkimaan R-sarjan Alpainet muun hankinnan ohessa, tosin ruhtinaalisella kuukauden toimitusajalla. Siispä minä asensin ensin kaiuttimet oviin ja kuuntelin jonkin aika musiikkia vanhoilla stereoilla ja ilman subbaria. Täytyy sanoa muuten, että autoni näytti toisinaan melko lohduttamalta. Kaikkien sivuovien ja niin sanottujen ovipahvit kävivät minulla kotona hakemassa lisäänieristystä sekä resonoinnin vähennystä. Muun muassa tällaista STP:n levyä mä käytin. Mattoa tuli myös peltiovien sisään. Sitä toki tuli liimattua ihan parkkipaikalla. Mulla ei siis ole autotallia tiedoksi vaan. Ovikaiuttimien asennusprosessista sen verran, että hyvä vinkki löytyi Fanatic Audion sivuilta. Kiitos heille. Kuten kuvasta näkee, minä käytin hyväksi Avensiksen alkuperäisten kaiuttimen muovikiinnityksiä. Pienellä työllä niistä oli ihan hyvä adapteri uusille Alpainen kaiuttimilla. Näin ollen etukaiuttimet käyttävät edelleen alkuperäisiä Toyotan
johdon liittimiin ja se on fantastista. Se on oikeasti sen tajun vasta sit, kun se kliks kuuluu ja suosittelen. Lopputuloksesta tuli minusta melko hyvä. Takakaiuttimien kanssa oli pieniä ongelmia, sillä alkuperäisiä kiinnityksiä ei oikein pystynyt mitenkään järkevästi käyttämään uudestaan. Mielestäni nämä elementit eivät sopineet siihen oikein koon puolesta. Muutenkin ne olivat jostain syystä kiinni niitteillä ja lopulta joudun poraamaan ne auki. Tässä kuvassa muuten näkyy jotain ensiksi alkuperäiset ja päivitetyt kaiuttimet. Aikamoinen ero. Ylhäällä on siis alkuperäiset, alhaalla uudet. Ja tuossa näkyy myös ne pikaliittimet. Vagon. Takakaiuttimen kiinnitys ei ollut siis yhtä tukevaa. Sen suhteen minä olinkin paljon epävarmempi, mutta kyllä ne siellä pysyy ja mitään kolinaa ei siis syntynyt. Että ei ylidramatisoida, mutta ne etuovet olivat suorastaan fantastiset. Muutenkin syksyn myötä valoisa aika lyheni ja oli kiire saada kaiken pakettiin. Siispä ei ole aika hifistellä. Listassa näkyy ideoinnissa mukana olleet sivukamerat, mutta ne minä lopulta jätin pois. Asennuksen hinta sekä äänieristys olivat tässä vaiheessa valistunut arvaus. Sääntönä tuntuu olevan, että ei te ketään kiinnostanut asentaa kuin itsensä myymiä vehkeitä. Mikä tulee äänieristykseen, pyörän kaarien äänieristystä saa aika harvasta paikasta nostimen puuten vuoksi. Auto pitää nostaa ja äänieristä. Eli aika hajanainen paletti kaikkia, minkä minun piti saada sitten kasaan. Lopulta Subbari saapui ensimmäisten joukossa ja huhtikuussa yhdestä paikasta ja sitten stereo toisesta ja vasta syyskuussa. Mutta toisaalta eteenpäin pystymme menemään. Seuraavaksi me käsittelemme hansikaslokeron purkamista, helojen mitoitusta ja eri työstövaiheita. Huomaatte, että tila on rajoitetusti, mutta oikeilla mitoilla ja asennustavoilla me saamme subwooferin sopimaan hienosti. Varsinaista työstämistä minä en uskaltanut tehdä ennen kuin subwooferi olisi saapunut, niinpä myös suunnittelu sai ihan eri boostia, kuin pakkaus oli vihdoinkin kotona. Tadaa! Siinä se sitten oli pakkauksesta avattuna. Kuten sanalasku kertoo, mitta 7 kertaa ja leika kerran. Koska itselläni on ollut vain yksi ja ainoa hansikkaslokero, mitoitus tapahtui varsin harkitusti ja varmistellen. Hansikaslokeron sisämuodot olivat sen verran epäsäännöllisiä, ihan eri suuntiin, että pienen pähkälyn jälkeen olin päättänyt lähteä hakemaan kiinnikemuotoja kartonkimallien avulla. Niitähän on helppoa askarrella vaikka ihan keskellä olohuonetta, eikä materiaalikaan maksa juuri mitään. Tuossa on ensimmäisiä malleja lattialla. Tässä kuvassa näkyy jo melko viimeistelty malli. Lopullisessa tuotantomallissa oikean puolen särmäys oli 2 osasta kaarevan lokeron pinnan vuoksi. Ja sen mukaan mentiin. Seuraavaksi tulee video varhaisesta vaiheesta, kun minä sommittelin aukon ja ritilän paikka. Kuunnellaanpas, mitä asiaa mulla oli. No niin, ja tässä nyt sitten ollaan tuijottamassa taas kerran hansikkaslokero. Kuten huomaa, nyt siihen on vedetty paikat sillä ritilällä ja ensimmäinen reikäkin on porattu varovasti kylläkin, mutta nyt se on sitten todistettu, että hansikaslokeron peruskerros on aika ohkaista ABC:tä, että siinä mielessä riski kannatti, tai ainakin tähän asti. Ja
kuten huomaa, että jotain keskitysviivojakin on vedetty ja nyt kun mä avaan tämän. Tässä huomaa, että yläosahan on totta kai paljon paksumpaa. Otetaan tästä nyt kiinni ja sitten se lähtee sisään kapenemaan. Eli se kohta, mistä lähtee kaiutin rikillä sitten läpi, niin mä oon jättänyt pyöreästi sentin verran tilaa ruuveille niin, että kaulukselle jää ihan reipasti tilaa. Eli tällainen idea sitten, ja tossa näkyy ääriviivat noin karkeasti 22 mm ja tuossa lukee 187 mm korkeutta, ja toki tässä pitää ottaa huomioon, että säteen pituus on vähän eri asia kuin lyhin matka, eli aukon varsinainen mitta on pienempi kuin se säteen tekemä matka, ja sen mä otan sitten huomioon tuossa mallinnoksessa. Silloin kun saadaan tähän mittatiloustyönä tehdyn mallin, että on 3D-tulosteen, niin no sittenhän sen näkee, että kannattiko tätä touhu vai ei. Plus sitten, että kun subbari on joskus sisällä ja kytkettynyt. No niin, sitten seuraava vaiheeseen. Kuten kuvistakin huomaa, suunnittelu tapahtui niin autossa kuin kotona. Ja yksi muistutus siitä, ettei suunnittelua voinut viedä kokonaan niin sanotusti toimistolle, oli takaisku subbarin mahtumisen kanssa. Vaikka kaiutin mahtoikin Hansikas Lokeron olohuoneessa, lokerossa ollessa ja auton asennettuna subbarin yläosa just noin osui auton aukon yläreuna. Pienen paniikkiharjoituksen jälkeen paljastui, että auton aukon seinämä on melko ohkaista muovia. Päätin siis jyrsiä pois sen verran, että lokero menisi kiinni subbari tämän sisällä. Lopultaan työ meni melko kitkattomasti ja tämän kokoinen pala tuli irti. Eli säikähdyksellä selvisin. Muokatun yläaukon reunat minä viimeistelin hiomalla sillä samalla dremelillä kuin millä jyrsinkin. Lopputulos on mielestäni melko onnistunut, varsinkin kun ottaa huomioon, että Hansikas Lokeron yläosa on melko pimeä. Varsinaista muokkausta tuskin edes noteera. Tuossa vielä sit kuva. Kun subbarin mahtuminen Hansikas Lokero oli viimein varmistettu, vahvistui samalla kaiutimen sijainti lokeron sisällä. Nyt jo uskalsi tehdä työstöjä Hansikas Lokeron etupinnassa. Tämän jälkeen tekeminen siirtyi autosta takaisin kodin tiloihin. Sattumalta tulostettu ritilä ja kaiuttimen kiinnityslevy saapuvat samana päivänä ja vaikkakin täysin eri firmoista. Kuten varmasti arvatte, en maltanut avata pakkauksia ennen nukkumamenoa. Tässä minä vielä kertaan mietteni liittyen suunnitteluun heti tuoreelta. Samalla kommentoin fyysisiä malleja, kun pidän niitä kädessä ensimmäistä kertaa. Nimimerkki mitään ei pitänyt tehdä ja normaalit ihmiset jo nukkuvat. Tadaa, ja tässä nyt sitten ollaan. Kumpikin on saapunut samana päivänä. Kello on niin paljon, että tänään ei hirveästi tee mitään, mutta tässä on subbarin, aktiivisubbarin, joka on siis tässä aktiivisubbarin kiinnitysosa, joka pitää sitä paikallaan Hansikas Lokerossa silloin, kun se on pompimassa ja mutkissa ajautumassa sivutäyssuunnassa. Kelmo pitää avata. Kello on jo yli 11, nyt vielä en ehtinyt tehdä yhtään mitään, sillä on ollut muutakin elämää, ja tässä on se 3D-tulostettu kaiutin ritilä, joka tulee tähän noin. Avata nyt muovit ja katsotaan, oliko se minkään arvoinen kokemus.
No niin, ja ekana ohutteräslevystä särmätty kiinnitysosa. Tämä muodostui 2 osasta, koska muuten mä en saa sitä hansikaslokeron sisään, koska siinä on kaulus. Niin tällä tavalla me saadaan joustavuutta asennukseen sekä sitten ylipäätään sisään. Mua harmitti tosi paljon, että en pystynyt valmistamaan tai suunnittelemaan. Siis mä en itse valmistanut mitään, mutta suunnittelin ja mallinsin ja tein piirustukset ja levityskuvat, mutta 1 osasta se ei olisi mahtunut. Tavoitteena on ollut siis suunnitella semmoinen muoto, että kuljettajan näkökulmasta hansikaslokeron reikään aukon ei näe, mutta samalla tämä ritilä pitäisi sitä mahdollisimman jäykkänä koko aukon aluetta, ettei tule resonointia, mutta ääni kulkee mahdollisimman hyvin, että en tiedä kuinka olen onnistunut, mutta muoto on ollut hankala. Suurimmat tuskat ovat olleet tässä kiinnitysosassa, missä ei ole oikeastaan yhtään samanlaista kulmaa. Jopa nämä ovat ihan eri kulmia. Ja sitten tässäkin osassa ei ole yhtään suora kulma, mikä on ollut ihan järkyttävän niin mallinta kuin sovittaa, mutta tässä on sitten muuten kiertänyt. Sama juttu tuossa, tässä on muuttuva säde. Minä sitten vähän fuskasin ja tein 2 säännöllisestä säteestä. No niin, tältä se näyttää sitten, kun saa 1 kädellä sovitettua vierän. Kuten näkyy, profiili on melko sopiva ja tämän valkoisen alueen verran vähintäänkin minä aion siis poistaa. Seuraavaksi tulee H-hetki. Koetetaan saada nämä kaikki sisään. Nyt mä oon yhdistänyt nämä 2 levyä yhteen. Täytyy sanoa aika nafti tää leveyssuunnassa. Tää sinänsä on tosi hyvä, että jotenkin tuntuu, että se on jo ilman hansikaslokeron läpi meneviä pultejakin, joille reijät on tässä ja tossa, jotka menis läpi ja yhdistäis nää. Niin ilman niitäkin tää on niin nafti, että ehkä jopa liian nafti, että mun hieno säätö on niinku melkein turhaa, koska mä sain tää ruuvin just mahtumaan. Ja tämä vahvike pitää sitä paikallaan, sit kun tämäkin menee läpi pultein, mutta tämän lipan tarkoituksena on peraamiseen. Kaivetaan tämänkin. Aluksi mä ajattelin, että tää on liian teiniä. Ehkä tämän säätimen voisi sittenkin pitää tuossa, niin täällä on oikeasti ihan omaan paikassa suunniteltuja ajatuksia. Kaikki johdot ovat sitten tuossa. Tämä kaukosäädin, jota luultavasti en oikeasti käytä ikinä, on tässä. Hansikaslokeron normaalisti, tai no melkein normaalisti. Kyllä tänne varmaan enää liian samahtumaan. Mitä tässä olisi ehkä 5 senttiä, mutta kapene tosi jyrkästi. Ja sitten johdot joskus tulee ulos luultavasti jostain tästä. Tämä on vähän mietinnän alla, että mutta luultavasti tästä, koska periaatteessa kiinnitysnivel tarkennetaan tohon on tässä ja suurta liikettä ei johdoille viitti tehdä, niinpä ehkä fiksuinta laittaa auko johonkin tähän ja viedä sitten kohti stereoita. Nyt kun subbari on paikalla ja muodon ehkä näkee, eli tämä kiinnike, sen tarkoituksena on toista Alpainen oman subbarin muotoja ja sitten saumattomasti integroitua hansikaslokeron
Ja ehkä se integroitu liiankin hyvin, koska mä oon pahoillani, mutta mustan sisällä on, se näyttää just tältä. Toisaalta, kun tää ei ole edelleenkään näyttelyauto, niin tää on just sopivan huomaamaton. Miettikää sitä, kun te avaatte hansikaslokeron. Teillä on tässä auko, vähän paksumpi pohja, mutta tänne ovat laittaa lempiä ruuvimeissä, niin hienosti mahtuu. Uskaltaisikohan tuota kääntää? Luultavasti ei uskalla, mutta katsotaan mitä voi tehdä. Luultavasti mä kadun tätä ihan kohta. Herranjestas. Hän pysyy siellä. Ilman ainuttakaan läpi ruuvia. Hansikaslokeron seinämä läpi. No, joka tapauksessa. Tämä tulee tänne. Ja sen tarinaa sitten viikonloppuna. Nyt kello on kohta 12. Normaalit ihmiset nukkuu. Mun pitäisi mennä huomenna töihin. Jatketaan. Tätä varten on viikonlopput sitten. Noniin. Näihin rauhoittaviin tunnelmiin nyt on hyvä sitten saada unta, koska mun pelot ovat osoittautuneet turhiksi. No niin, ja seuraavaksi on tarkoitus lähteä ihan aikuisten oikeasti nukkumaan, mutta tää on hieno päivä. Riittiälä on saapunut 3D-tulostuksesta. Tähän nyt yhteenveto. Särmätty teräsosa. Se on saapunut maalauksesta. Ja tää on sitten ihan maalattu ihan kunnolla linjalla. Ja ne vielä jopa näyttää sopivan tähän hansikaslokeroon. Siispä jatketaan kohti seuraavia päiviä. Alpainen pakkauksessa oli 4 kuvan mukaista Hela-lattekiinnitystä varten, mutta itselleni ne olivat hyödyttömiä. Samalla niille tarkoitetut mustat ruuvit olivat liian lyhkäisiä minun käyttöni, mutta onneksi sain löydettyä kotoani pidempiä pulteja ainakin alkukokeilua varten. Vihdoinkin varsinainen tekninen asennus sai alkaa. Kuunnellaanpas, millaisissa tunnelmissa minä olin lähdössä työstämään. No niin, ja tällä kertaa paljon paremmalla vireystilalla. Elikkäs nyt se on sitten ties kuin mones totuuden hetki, mutta porataan 1, 2, 3, 4 alkureikä kulmiin ja sen jälkeen sahataan ne luultavasti japsisahalla yhteen niin, että tulee aukko. Mä vähän pelkän, että alaosasta tulee sen verran tiukka, että kun toi kaulus tästä riitilästä tulee sisään, se osuu tämän kotelon alaosaan, koska siellä on aivan liian vähän tilaa. Mutta mä oon henkisesti varautunut siihen, että ehkä alaosasta joutuu jonkin verran hiomaan, mikä sinänsä ehkä vähän huono juttu, mutta kenties puolipakollinen. Että katsotaan kuinka käy. Jees. Ei muuta kuin hommia, mutta tähän pyritään. Mä en yhtään pysty nostamaan sitä, koska takana on tosiaankin paksumpi kerros, mikä toivottavasti näkyy edes vähän. Ja läpi pultetkin tarvitsee jonkin verran tilakauluksen yläpuolella, niinpä jotain ton sortista haetaan, mutta saa nähdä. Alaosassa on liian ahdasta. Jees. Ei muuta kuin hommi. Tämä työn osuus sujui melko suoraviivaisesti. Aukko piti vähän avartaa hiomalla, mutta lopulta sekin meni varsin helposti. Kaiutimen kiinnitys sisältäpäin meni aika hyvin.
Jossakin vaiheessa olin huolissani siitä, että hansikaslokeron sivuista törröttävät pultit estäisivät sen kiinni menemistä, mutta onnekseni selvisin ihan säikähdyksellä. Eli siinä mielessä meni oikein hyvin. Tossa ne näkyy vielä tuossa sivussa. Ai niin, yksi varoituksen sana minulla on kuitenkin erikseen kerrottavana liittyen hansikaslokeron sivuihin. Nimittäin, jotta koko lokeron saa ulos koelaudasta, sivuja on puristettava sivuista, mikä tarkoittaa sitä, että näiden on joustava. Minun toteuttama rakenne teki lokeron päinvastaisesti jäykäksi. No, Aukisen lopulta sai esimerkiksi filterin vaihtoa varten, mutta käytettävyys laski. Eli ainakin Avensiksen hansikaslokeron pitää kyetä poistamaan sisäilman filterin vaihtoa varten. Tästä syystä nämä varoituksen sanat. Sitten takaisin viimeistelyvaiheeseen. Kuten edellisistä videoista jo kuultiin, sälekön sisäreuna osui subbariin niin, ettei se mahtunut sisään. Lopulta minä päädyin hiomaan sälekköä sen verran, mitä oli pakko. Tämä oli se työvaihe, mitenköhän sitä nätisti sanoisi. Tämä oli se työvaihe, jossa kärsivällisyys palkittiin. Hiomista ja sovittamista, hiomista ja sovittamista, hiomista ja vain sen verran, mitä oli pakko. Sälekön kiinnitys oli tarkoitus saada pultien lisäksi myös liimalla. Tämä myös resonoinnin vähentämiseksi, mutta totuus on, että alapäässä oli edelleen liian vähän tilaa myös pulteille. Tässä vaiheessa minä totesin, että ei ensimmäisestä liimasta ollut mihinkään. Permatexin Plastic Welder oli aivan liian surkea valinta. Siihen minä tartuin, koska Motonetistä ei löytynyt mitään parempaa. Liimaus meni päin helvettiin, sillä liimaussaumat olivat liian heikkoja. Pienen paniikin jälkeen löytyi netin foorumeltakin ihan kiitosta saanut sopivampi merkki Alplast pelasti tilanteen. Suosittelen ihan vilpittömästi. Pienen säädön jälkeen loppukasaus alkaa olla loppusuoralla. Hansikaslokeron liittäminen stereoihin tapahtui saman aikaan kuin stereoiden ja peruutuskameran asennuskin. Sen minä hoidin yhden firman kautta ja siinä oli tiettyjä ongelmia asennuksen laadussa ja kommunikoinnissa. Niinpä en lähde suosittelemaan kyseistä firmaa. Siitä nyt tässä ei enempää. Lopulta kaikki kuitenkin toimi ja autoni sai uusien ominaisuuksien lisäksi piirun verran enemmän potkua bassopäähän. Tältä se pikku Subarin asennettuna lopulta näytti. Ja tässä vielä koko tilanne asennettuna ennen ja jälkeen. Katsotaan uudestaan. Ennen ja jälkeen. Kun olet ajossa, auton rengasmelu ja moottorin äänet voivat peittää erityisesti matalitajuuksia. Tämän vuoksi on tärkeää, että subwoofer tuottaa riittävästi lisäpotkua, jotta bassot kuuluvat selkeästi. No, tämä johtuu siitä, että rengasmelu ja moottoriäänet usein peittävät juuri niitä taajuuksia, joita bassot ja muut matalat äänet käyttävät. Subwoofer lisää auton äänentoistojärjestelmään kykyä toista eri matalitajuuksia, yleensä alle 100 Hz, voimakkaammin ja selkeämmin, mikä auttaa korvaamaan auton ajomelun vaikutusta. Auton oma kaiutinjärjestelmä ei yleensä pysty toistamaan niitä taajuuksia riittävän voimakkaasti, koska sen pääpaino on keski- ja korkeilla taajuuksilla. Siinäpä se.
Subwoofer antaa siis tarvittava lisäteho, jotta bassot eivät huku auton aikana syntyvän melun taustamelu. Koska rengasmelu ja moottorin äänet ovat matalilla taajuuksilla, tehokkaampi subwoofer voi ikään kuin yliajattaa nämä taustamelut. Tämä kuitenkin vaatii, että subwoofer on laadukas ja oikein viritetty, jotta se pystyy tuottamaan puhtaita ja tarkkoja bassotaajuuksia ilman, että ääni puuroutuu. Muista, että ajomelua kannattaa torjua lähtökohtaisesti äänieristystä lisäämällä. Tästä syystä autoni kaiutin varustelun rinnalla minä suoritin myös vaimennusta. Ja siitä olikin juttua jo. Vaimennuksessa minä käytin ensimmäisenä kerroksena STP:n butyylikumimattoa, eli just se mitä mä näytin äsken. Se vähentää resonointipinnassa, ja minkä päällä tuli liimattua ihan valituihin paikoihin Silent Code-nimistä vaimennusmattoa. Ihmettä se ei oikein tee, mutta sen hinta-laatusuhde on mielestäni aika hyvä. Et siinä mielessä kannattaa harkita. Toki rahalla saa parempakin. Lopulta vaimennusta tuli kaikin sivuoviin ja vähän kevyemmin takaoveen. Tämän lisäksi tuli tutkittua myös takapenkin aluetta ja vararenkaan montua unohtamatta. Mä vietin siellä viikonlopun, alaselkä oli ihan paskana. Tuossa jokunen kuva, mitä tuli otettua. Tolta se sitten näytti ennen ja jälkeen. Ennen ja jälkeen. Lopuksi tuon pohjakerroksen päällä tuli vielä vähän pehmeämpää eristemattoa. Se oli just tämä Silent Code, mistä äsken kerroinkin. Huono on se, että nähtävästi hyvän tottuu liiankin nopeasti, mutta eron kuuli kyllä ekana päivänä vielä. Vaimennukseen liittyen muutama varoituksen sana, se nimittäin paina. Varsinkin auton etuovista tuli sen verran raskaat, että saranat ovat edelleenkin melko koetuksella, eli siis maltilla. Ja tää on ihan todellinen varoitus, ei teoreettinen. Myös sivuovien pahvien kanssa oli pieniä ongelmia, kun ne piti asentaa takaisin, sillä vaimennusmatto sekä uudet autoliitimet veivät tietenkin tilaa. Käytä siis harkintaa. Yhteenvetona. Muista, että ajomelua kannattaa torjua lähtökohtaisesti äänieristystä lisäämällä. Subwoofer tuo lisäpotkua bassoihin, jotka muuten saattaisivat jäädä moottorin ja rengasmelun peittämään. Auton ajomelu vaimentaa matalia taajuuksia ja siksi voimakkaampi ja laadukkaampi toistojärjestelmä, joka keskittyy alarekisteriin, auttaa musiikin kokemusta parantumaan. Subwooferilla voi siis kompensoida osittain sitä, että musiikkia pitää usein kuunnella kovempaa ajon aikana. Ja hyvän subwooferin avulla saamme bassot siis kuulumaan rengasmelun ja moottorien äänten yli. Suosittelen myös, että autostereon taajuuskorjaimella säädetään bassot hieman voimakkaamiksi ajotilanteita varten. Kun asennus on valmis, on aika testata ääntä. Kerrataanpa hieman asioita, koska äänentoistojärjestelmä on sanan mukaisessa merkityksessä järjestelmä, meidän on käsiteltävä myös auton äänentoiston kaiutin elementin saumatonta suorituskykyä. Ja yksi keskeisimmistä tekijöistä tässä on jakosuodin tai jakosuodatin. Lyhyesti selitettynä
Jakosuodattimen tehtävä on ohjata kaiutin elementille vain ne taajuudet, joita se pystyy tarkasti toistamaan. Ja toisin sanoen subwooferilla ei ohjata liian korkeita taajuuksia, koska se ei kuitenkaan pystyisi toistamaan niitä. Ja toisaalta, mikä on vielä tärkeämpää, diskanteille ei ohjata liian matalia basson taajuuksia, koska pahimmillaan se rikkoisi ne. Tämä johtuu siitä, että basson toiston tarvitaan pinnan suuria liikkeitä ja bassoelementin kardiopinnat ovat suunniteltuja liikkumaan. Mutta jäykät diskantit eivät ja menee rikki. No, todellisuudessa laadukkaissa auton kaiutinelementeissä on aina edes jonkinlaiset analogiset jakosuotimet. Käytännössä ne kuitenkin lähinnä suojaavat elementtejä joko liikarasitukselta tai turhaa käytöltä, mutta jotta koko auton elementit sais soimaan fiksusti, tarvitaan niitä kaikkia ohjaavaa jakosuodin, joka hoituu kalliimmissa autostereoissa digitaalisen signaalikäsittelyn avulla, eli DSP. DSP. Yhteenvetona, nyrkisääntönä on, että yksittäisistä kaiutinelementeistä löytyy passiivinen jakosuodin ja vahvistimesta digitaalinen. Minun onnekseni tässä Kenwoodin stereoiden omassa vahvistimesta löytyy oikein graafinen käyttöliittymä, mikä helpottaa ymmärtämään asiaa merkittävästi, eli josta on paljon helpompi jopa selittää teille. Eli mikäli stereoistasi löytyy X-over, käytä ihmeessä sitä. Eri kaiuttimen taajuuksien leikkaaminen on parasta just siinä. Tutkimalla kaiutin elementtien speksejä paljastuu, mitkä toistoalueet ovat lähtökohtaisesti tuettuna. Lyhykäisesti. Alipäästösuotimet päästävät läpi matalat taajuudet ja blokkavat korkeampia taajuuksia. Ja sitten ylipäästösuotimet vastaavasti päästävät läpi korkeammat taajuudet ja vaimentavat matalimpia taajuuksia. Itse asetin Subarin alipäästötaajuuden ja etuovien ylipäästötaajuudet risteämään 100 Hz. Ja risteävä kohta riippuu juuri sinun elementeistä, mutta yleensä se on siinä 80 ja 100 Hz tienoilla. Tarkista siis omat speksisi. Etuovien alpainet kykenevät toistamaan matalimpiakin taajuuksia, mutta sen tehtävän kannattaa siirtää suosiolla Subarilla, sillä sitä vartenhan se on hankittu. Keskiääniset keskittyvät käyttämään tehoja nimensä mukaisesti keskitaajuuksien toistoon. Toki minun alpainet ovat kaksitiekaiuttimia, niinpä niistä löytyvät myös diskantit. Mielipiteeni on, että laadukkailla kaksitiekaiuttimilla selviää paljon helpommalla. Korkeiden taajuuksien suuntaan kuuluu paljon selkeämmin kuin matalien taajuuksiin ja tästä syystä kaikki eivät pidä siitä, että ääni kuuluu jostain alhaalta eikä edestä. Itse pystyn jonkin verran suuntamaan diskanteja ja se helpotti. Mutta Kenwoodin virtuaalinen korkeiden taajuuksien nosto toimii suorastaan hämmästyttävän hyvin. Siis juuri noilla sanoilla hämmästyttävän hyvin. Mä jätin käytännössä kaikki turhakkeet laittamatta päälle, mutta toi oli se, mitä suosittelen vilpittömästi. Tutki siis stereosia. Että jos siellä on se asetus, niin leiki vähän, kuuntele, toteaa, tee päätös. Takaovien elementit ovat sen verran pienet, etteivät ne edes toista samoja matalia taajuuksia kuin isommat etuovien 6x9 elementit. Niinpä, kuten huomaa, asetin niiden ylipäästötaajuudet eri kohtaan kuin etuovielementti. Itselläni alipäästö- ja ylipäästökäyrien risteävä kohta on ilman pudotusta.
Mutta kotihifissä saatetaan pudottaa leikkaavan kohdan 3 desibeliä alemmas, joten äänenvoimakkuus kuuluisi noilla taajuuksia koko järjestelmässä kovemmalla äänellä. Ihan vähän, koska ne toistavat samaa aluetta yhdessä. Käyttöauto ei ole kuitenkaan kotistudio, niinpä noin matalilla taajuuksilla oleva mahdollinen ylikorostuminen ei itseäni häiritse, ei ainakaan moottoritiellä matalan taustamelun keskellä. Seuraavaksi me siirrymme kuuntelemaan musiikkia auton sisätiloihin. Oliko tämä kaikki tämän arvoista? Kuuluuko musiikkiohjaamossa eri tavalla paikalla ja ajossa moottoritiellä? Mulla meni tähän lystin 3 tonnia. Oliko tämä kaiken sen arvoista? Kertauksen vuoksi. Siinä ovat mukana subwooferina Alpinen PVA S8, etuovissa Alpinen R-sarjan 6x9 tuumaiset kaiuttimet ja takaovissa niin ikään R-sarjan 6,5 tuumaiset kaiuttimet. Hyppää mukaan. Tunteko värinä? Otetaanpas nyt semmonen kappale, missä enemmän jytyy. Ja nyt tää tabletti siirtyy vähän kauemmas, lähemmäs sitä etäisyyttä, missä mä normaalisti istun, koska tää on se laite, joka mittaa tätä. Mulla on tämä oma mikki, joka on kiinni puhelimeen, mutta meillä on vaan 3 laitetta ja tämä tabletti on se, joka mittaa tällä hetkellä. Elikkäs nyt tulee enemmän jytyy. 3, 2, 1, lähti. Vähän resonoi. Piikki on käynyt noin 100 desibelissä. Auton rakenteet tuntee persessä. Mutta on semmoista hallittu. Noin. No niin. Totuuden sana. Oliko tämä kaikki sen arvoista? Tämä oli aikamoinen seikkailu ja mun ei ikinä pitänyt tehdä tästä videota, mutta sanon, että 2 laadukkaalla kaiuttimella ovissa pärjää aika pitkälle. Tämä on varmasti hyvin epämuodikas mielipide, mutta se on rehellinen semmonen. Ja kyllä toi Subaru tuo lisää potkua. Paperilla se vapauttaa ovien
elementit toistama puhtaammin, dynaamisemmin, nopeammin reagoiden muut alueet, keskialueet. Ja mun olisi tehnyt mieli toista toinen kappale, mutta se on royalties suojattu. Nämä mitä mä oon kuunnellut, nämä on Epidemic Soundista ja niistä mä tiedän, että nämä on niinku minulle maksavan asiakkaana semmoisia, mitä mä voin käyttää YouTubessa. Toki olen käyttänyt tätä Subbaria myös muissa varsinaisessa musiikissa. Että täytyy sanoa taas kerran muistutuksen sana, että nyt kuunnella musiikkia, ei Subbari. Nyt kuunnella musiikkia, ei bassoja, eikö niin? Kovemmalle. No niin, täytyy sanoa, että toistaiseksi mä en huomannut mitään eroa ainakin Subbarin omalla johdollisella kaukosäätimellä. Niin kun teki jotain niin säätöä maksimista minimin, että sitä ei huomaa, mutta sitä päinvastoin, kun mulla on Kenwoodin stereot siis, että kun niillä teki jotain säätöä, niin kyllä sen huomasi saman tien. Ja sitten vielä laittoi niin 13 siihen 17 volyymi, mikä on se normaalisti, mitä mä kuuntelen. Nyt tuli kiusallinen hetki, koska naapuri kävelee vastaan. No, hei vaan. Tähän vielä pari testiä. Mulla oli jossain tallessa syvempiä ääniä. Katsotaan miten ne lähtee. Soitetaan niitä ja tehdään niistä omat päätelmät sitten. Nautikaa. Esitys on peräti 4 sekuntia pitkä, että olkaa tarkana. Nyt lähtee. Seuraava. Ouch. Tää tuntui. Nautitaan tästä. Nyt on lupa ottaa iisisti ja mä sanon, että tää on ollut sen arvoista. Nautitaan lopputuloksista, koska prosessi on kiva, mutta kyllähän me tehtiin tätä ihan vaan musiikin kuuntelua. Anna mennä. Tää on siis ihan musiikkia. Toi kouraisee ihan hyvin, mutta aika erotteleva isku. Ei oikein jää seisovia aaltoja. Kyllä tässä ovetkin tekee työtä. Kädellä koskee, niin tunten.
Ai. Se toimii sittenkin. Hieman ristiriitaisia tuloksia, mutta kyllähän musiikki kuulostaa hyvältä. Täyteläisempi, vähemmän pahvinen. Edelleenkin väitän, että subbari ei ole ainoa elementti. Muut tekee työtä siinä kanssa. Ja ehkä siinä musiikin kuuntelussa on parasta just se, että sä et välttämättä erota niitä, mistä tulee mikäänkin. Se on kokonaisuus. Näihin tunnelmiin tässä herkistyy. Okei, Garmin, save video. No niin, ja nyt alkaa kiihdytys motorin nopeuksi. Saatku. 120. Rengasmelu melkoinen. Keskitaajuudet. Kyllä. Minä kuulen sen. Se toimi sittenkin. Seuraava kappale. Vissi vähän kevyempi. Tässä on vähän pyöreämpi basso, mutta kyllä se alhaalla riittävän tarkka. Erottu ohjelman melusta. Seuraava. Tämä kappale soi myös parkkipaikalla muistaakseni. Tää on hyvä benchmarkaus. Nyt on eri mikki. Kännykän oma sisäänrakennettu mikki. Ottakaa huomioon. Tää ihan hyvin potkaisee. bassot. Toki hyvä musan toisto on semmonen, mihin ei keksitä yhtään mitään ylimääräistä. Tässä nyt hieman sulautuu ohjaamomeluun, mutta ehkä
aikaisemmin ei tarvi nostaa volyymiä. Ihan vain siksi, että musiikin kuulisi. Nyt ihan samat volyymit. Samat volyymit kuin oli parkkipaikalla. Tällaisin tunnelmin. Se oli 120 kilsa tunnissa Avensis T27 vuoden 2011 malli. Dieselpöntä 2,2 litrainen. Seuraavaksi lähdetään kotiin. On a run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on, but you got me good, I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road tonight. Kukaan ei välitä sinusta vittuakaan. Olet yksi solu jonkun myyjän Excelissä. Heti kun olet tilannut, sinusta ei haluta kuulla. Suomessa ei haluta asentaa tuotteita, jotka ovat ostettuja muualta. Hyvä puoli on, että en ole myymässä sinulle mitään. Joskus sitä huomaa, että moni kiiltokuva, kun sitä tarkasti katselee, siellä on melko ohkaista sisältöä. On ok haluta asioita. Se on hyvä. Mutta tee ero sen välillä, mitä haluat ja mitä tarvitset. Nämä ovat kaksi eri asiaa. Ja kun on ok haluta asioita, kunhan ymmärtää niitä haluiksi. Ymmärtää, että on täysin mahdollista, että pilaat autosi. Toki sekin on mahdollista, että toteutat tämän projektin ja olet yhtään kokemusta rikkaampana. Autot muuttuvat koko ajan sähköisimmiksi ja ne pakataan niin täyteen, että ei tulevaisuudessa välttämättä voi enää toteuttaa näitä projekteja. Niinpä toisaalta go before it's too late. Vastuu on sinun. Sinulla on elämäsi. Mene ja elä. Älä tykkää, älä seuraa. Rakenna elämäsi. Sinä ja sinun elämäsi, sinun autosi. Tee siitä sinun näköisesi. Kiitos, että jaet kanssani nämä hetket. Kenties törmäämme vielä joskus. Ehkä toisissa aiheissa. Siihen asti.